Olisiko? Ai mun sormi. Ihan sama. Mä oon rakentanut ihan itse ja mä oon ohjeita tällaisen. RCVn. Tai no ei RC. Mulla on niitä monta. RCVn on ihan sama. Kattokaa. Mulla on tässä ohjus, minkä mä laitan tohon. Sitten eli niin, tohon kiinni. Kun mä oon ampunut tän. Noin. Mä pistän sen tälleen. Noin. Siinä on shinko. Panarippu. Ja sit katsotaan tänne taakse. Tässä on pikku napulaa. Pyöri. Joo, ja noi 2 ihmerööriä, jos ihmettelette mitä ne on, niin ne on turboja. Tai, no, turbo ja niin, ja minikonei. Noin. Nyt tuolla alla on joku juttu, mikä on vähän väärin, ja nyt tää hajos. Bla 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 bla. Missä se mun? Tuossa. Antennikin meni ihan. Noin. Tää menee tähän. Ja kun mä en muista enää missä jaksossa mä sanoin, että jos haluu, niin voi ostaa se Skylandersin. Mä oon pelannut sen läpi. Koska mä en enää tarvii sitä. Tai sit jos jollain on Motorstorm Pacific Rift. No ihan sama. Niin se Pacific Rift. Niin voidaan tehdä vaihtoehto. Pitää vaan laittaa osoitteensa tänne kommentteihin. No, ei kai tää ollut. Sitten tässä on pikkuset siivet. Se menee vedessä tälleen. Ihan sama. Mitä nyt on? Tietysti tää granu. Tai no, en mä nyt ihan sanoisin granu. Bombari. Tämä paan tähän näin. Hahaha. Joka on tässä. Bla bla bla. Nyt me mennään katsomaan laivaa ohjataan ja bla bla bla. Bla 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 bla. Voi! Tää meni ihan rikki.